rentous plus helppous plus katsastus. Yhteistyössä. Pekka Virta, 2-4 lukemat taulussa, analyysit matsista. No joo, ei meillä millään missä tapauksessa parasta peliä, mutta edelleen jäi putoa aika paljon pois koko ajan, mutta oli mahdollisuus voittaa ja sitten aika tyly ratkaisu ja aika iso osa noilla tuomareilla, ylimielisillä tuomareilla, että oli todella huonoja tänään ja käyttäytyvät myöskin tosi ylimielisesti. Ennen sitä rankkaria, niin 2-1 johtotilanteessa Ramu ampui sen ylärimman, mutta sitten sen aloituksen jälkeen vaihto ennen sitä maalia, niin Koivisto lyödään suoraan mailalla päähän. Suomari katsoo tuossa keskialoa, näkee sen ihan hyvin hyökkää ja on vähän niin kuin tällä vitti valittaa. Korkeamailla, siitä vastahyökkäys ja rankkari ja maali ja sitten jokainen voi katsoa tuon viimeisen vaihdon, että ennen kuin se pelaaja on pois tuolta aitiosta, niin ollaan yli punaviiva, että jos se kuuluu vielä vaihtoaitio. Tai ennen kuin pelaaja on aitiossa, niin tuleva pelaaja on jo punaviivalla. Jos se on vielä vaihtoaluetta, olla yli punaviiva tuossa kohtaa, niin sehän nyt on hieno kikka kyllä, mutta kyllä tuomareiden pitäisi tuon tyyppiset asiat ottaa pois. Korostan kuitenkin, että meillä on vaikea vaihe tällä hetkellä menossa tuossa omassa pelaamisessa, niin kuin mä sanoin, että tulee uutta pelaajaa sisään, mutta samaan aikaan niin rakenne on koko ajan vähän rikki ja aina joudutaan tiivistämään 3 ketjua, mutta niin kuin jokainen tarina vaatii näitä vaikeitakin hetkiä ja totta kai harmittaa tässä kohtaa ja huolettaakin, että mitä seuraavaksi tehdään, mutta kuuluu jääkiekkoon ja nyt täytyy analysoida tarkasti ja kommunikoida joukkueen kanssa ja miettiä sitten taas seuraavat siirrot. Ramstettiin ensimmäinen peli, kuitenkin ajatellaan mikä tauko, niin livautti tuossa Ylärimajoon ja loi muutenkin hyviä paikkoja. Tullaan saamaan hänestä hyvä pelaaja lisää, tietenkin Vahalahti putosi nyt pitkäksi aikaa taas pois. Että elämä on julmaa joskus, että ei se sen kummempaa. Ei tämä rutisemmaa parane. Nyt täytyy tehdä fiksuja asioita ja olla kärsivällisiä. Talve on paljon jäljellä. Ei mitään, kiitoksia. Kiitos.